No niin, hyvää joulua. Höfbrau Munchenilta tulee Schwarze Weisse Höfbrau 0.5 ja 5.1. Aika tommonen tumma, mutta enemmän ehkä ruskea kuin musta. Hedelmällinen on aromi. Ihan piristävä. Vähän ehkä tunkkaisempi maku. Semmonen, no ei tunkkainen, mutta hedelmäinen. Semmonen tummempi hedelmä. En tiedä mikä. Kypsä banaani ehkä maussa. Ihan hyvä. 4/5. Nyt on hyvä kepun kanssa sitten koristella tuo 6.